Ja tervetuloa jälleen kerran tänne hulluuden rajamaille bussia värkkäämään. Käytin bussin huollossa, kaikki meni muuten tosi hyvin. Mutta sitten kun tehtiin lähtöä huoltamon pihasta, niin ihan sama kuinka paljon nappuloita värkkäs, niin ovet ei toiminut ollenkaan. Mä kokeilin sekä kuskilla olevia nappuloita että sitten tuossa seinässä olevaa nappia. Mikään ei tee mitään, mikään ei yritä edes reagoida siihen, että on yritetty saada ovia menemään kiinni. Mikä tarkoittaa sitten tietenkin sitä, että bussi huusi koko matkan sitä, että ovet ei ole kiinni. Tämä oli tosi viehättävä kuunnella, mutta siinä oli plussapuolena se, että siinä vaiheessa kun 80 tuli mittariin, niin se humina peitti alle koko sen varoitusäänen. Et perille päästiin takas halliin, mutta jotain on vialla. Mä oon nyt tässä hetken yrittänyt selvitellä, mistä on kyse. Mä oon tehnyt tämmösiä löydöksiä täällä. Tässä on siis bussin paineilmakeskus kaikessa komeudessaan. Tuolla alhaalla on vielä joitain ohjaimia, mutta keskitytään tähän yläkertaan ensin. Jos katsoo tarkkaan, niin täällä on kokonaan irtonainen letkunpää. Ja siihen on kiinnitetty nippusiteellä liitin, joka ei myöskään ole paikalla. No tässä näkyy semmoinen mööpeli, johon nämä molemmat voisi kiinnittyä. Tämä on selkeästi jotain, mikä ei ole sillä tavalla niin kuin on tarkoitettu. Mutta nuo on niin ilmiselvästi joku ottanut tarkoituksella irti, että mä en hetkeäkään usko, että nämä liittyy oviin. Mulla on tämä kuljettajan käsikirja ja tästä jos katsoo tätä kaaviota, että miltä tämä paineilmakeskus näyttää, niin näillä ei ole mitään yhteistä tällä kuvalla ja sillä, mitä täällä ihan oikeasti on. Mutta mä luulen kuitenkin, että täällä alhaalla nämä osat on niitä, jotka ohjaa ovia. Ne voisi jossain määrin vastata tuota, mitä tuolla näkyy. Mun ainoa varsinainen löydös täältä on johto, joka on selkeästi repeytynyt irti, ja se on nippusitteellä kiinni toisessa johdossa, joka menee tämmöiseen liittimeen, niin hätäinen voisi päätellä, että nämä molemmat johdot pitäisi olla tuolla liittimen sisällä. Kaikki täsmäisi siihen. Sen lisäksi tässä viereisessä, niin täällä on samannäköisiä liittimiä, ja näissä on aika hapettuneet nämä pinnat. Ja sitten vielä tähän menee kaksi johtoa. Kaksi mustaa johtoa. Ja täällä olisi myös kahdelle mustalle johdolle paikka. Niin mun alustava Sherlock sanoo, että tuo toinen musta johto pitää kiinnittää uudestaan. Nuo hapettuneet liittimet pitää putsata. Ja sitten voisi kokeilla, että onko näillä kahdella toimenpiteellä mitään vaikutusta asiaan. Muuttuuko tilanne? Se, että kumpikin lopettaa toiminnasta täsmälleen yhtä aikaa, kuulostaa vähän siltä, että vika ei välttämättä ole tässäkään keskuksella. Mutta siinä voi olla myös, koska nämä on käsittääkseni nykyään aika älykkäitä järjestelmiä, että jos se järjestelmä havaitsee, että siellä on jossain kohdassa vika, eli jos tuo johto on tolleen poikki, niin mä en olisi yhtään yllättynyt, jos se järjestelmä samalla sitten ottaisi ja kytkisi kaikenkin irti. Toteaisi, että siellä on vika, sitä ei voi käyttää, sammutetaan se. Niin nyt mitä mä ajattelin tehdä, niin mä laitan uuden liittimen noihin johtoihin tuonne vasemmalle. Sitten mä putsaan nuo toiset liittimet niistä hapettumista silleen, että siellä on ainakin kunnollinen kontakti. Ja sitten me varmaan laitetaan auto käyntiin, että saadaan paineet ylös. Sinne voisi periaatteessa laittaa ulkoisella kompressorillakin ilmaa, mutta tuo ei jaksa kyllä tuo mun pikkukompura millään tehdä semmoista painetta, että siitä olisi mitään iloa siinä testauksessa. Lähdetään tämmöisillä liikkeelle ja katsotaan miten käy. Noin, korjaukset on tehty. Siellä on uusi liitin siellä puolella. Noihin mä käytin ihan 400 hiekkapaperia silleen, että otin niistä isoimmat hapettumat pois.
Seuraava operaatio on sitten käyttää pussi sen verran lämpimäksi, että se ehtii kehittää tuonne riittävän paineen testauksia varten. Laitetaan käyntiin. No niin, moottori on lämmin. Painetta on riittävästi, niin kuin kuvasta näkyy. Testasin vielä tuolla ilmajousituksella, että kyllä siellä riittävästi ilmaa kulkee, että tämä järjestelmä toimii, mutta näistä ei tule edelleenkään yhtään mitään. Nämä ei anna minkäänlaista releen naksahusta eikä mitään semmoista. Saapa nähdä, että mitä sitä seuraavaksi keksitään. Seuraava tutkimuskohde on nämä purkit. Nämä on siis pussin informaatioväylästä huolehtivia purkkeja. Näissä on status-ledi, joka kertoo, että miten niillä menee. Ja tuolta kun katsotaan tonne, en tiedä näkyykö se. Mutta tolleen kun se vilkkuu tasaisesti, niin se tarkoittaa sitä, että kaikki on ok. Eli niin kuin tuossa tarrassa lukee, niin tasainen vilkunta tarkoittaa sitä, että kaikki hyvin. Näitä on 5 mä oon täältä löytänyt. Joskus on puhuttu 6 kappaleesta. Ja kaikissa vilkkuu valot samalla tavalla, että tilanne ok. Mutta nämä on silleen hankalia, että täälläkin roikkuu joku johto tälleen ilmassa. En tiedä, pitäisikö se olla kytkettynä johonkin. En löydä mitään, mihin pitäisi olla. Ja on sitten jättänyt tämmöiset koskematta, koska en tiedä, mitä niille tapahtuu. Jatketaanpa seuraavaan tutkimuskohteeseen. Kaiken varalta myös tämmöinen tarkistus, että täällä on liittimet kuosissa, enää hapettumia, kaikki on tiukasti kiinni. Eli ollaan tässä etuoven tässä mekanismissa, mutta vähän tuntuu epätodennäköiseltä kuitenkin se, että vika olisi siellä, jos molemmat ovet on yhtäkkiä pois pelistä. Mutta onpa tarkistettu sekin. Täällä on täällä ruuman etuosassa kuskin puolella sitten valtava määrä sulakkeita. Mä ainakin kuvittelen, että nämä on kaikki ehjiä. En löytänyt niistä mitään semmoista, mikä olisi herättänyt epäilyksiä. Et sitten seuraava kysymys on, että onko nämä releet täällä. Onko näissä mahdollisesti jotain vialla? Siihen en osaa vastata ihan tältä istumalta. Mutta mulla on vielä ainakin yksi semmoinen jokeri hihassa, jota voisi kokeilla. Editoinnista terve. Se jokeri oli semmoinen, että soittelin tonne Villähteen bussihuoltoon, jonka kanssa on asioinut ennenkin. Sieltä on vielä meillä tutkimukset heidän kanssaan vähän kesken. Mutta ajattelin laittaa tämän videon nyt ulos siltä varalta, että joku hoksaa, että käypäs katoa tuolta. Et kaikki kommentit siitä, että mistä tuommoinen voisi johtua, niin otetaan ilolla vastaan. Päivittelen sitten, kun on taas jotain kerrottavaa lisää.